不摔都是难事。Today I have again the new group. No one from them has been ski before. Let's see how does it work.这个比冰刀容易。Okay, and then yes, right away. So far, one is here with me, but the first skier has so fast speed that he's so far, but hopefully he don't go over the hill. Minulla on niin paljon näitä saatuja suksia, että nyt kirjanpito on jo sekaisin, mutta tässä takana ilmeisesti tulee nämä Eklulta saadut lipsuvat sukset, ja hyvin niillä mäki ainakin tulee ylös. Ja sitten tässä edessä tulee eräältä vaasalaisia Infons lukijalta saanut sukset. Tää on sitä ensimmäistä erää, minkä sain. I'll follow you. Come on.Näin jatkamme nousua Järbyyn mäelle. Paikalliset kutsuvat tätä rapatunturi, mutta tuolla on kyltti Järbyynmäki. Järbyynmäki. Paha senkin jo keksin. Tällä hiihtäjällä on myös monot, mitkä mä ostin Vaasan FP-kirppikseltä vitosella. Ja tähän tarkoitukseen ne nyt sopii aika hyvin. Break with your legs, break with your legs. More left! Yes, good! More break. Yes! Hiihtäessä on ylä- ja alamäkiä ja tässä ensimmäisenä tulee nämä Eklulta saadut lipsuvat sukset. Huomaa, Eklu, ei lipsu yhtään. The same place. Yes.